No niin, ja tervetuloa. Mitä? Ei mitään. Se ottikin heti. Joo, tervetuloa takaisin tänne meininkiin. Vedetään tekkittiin huomenna joskus ensi vuonna torstaina kello 15.48. Tää on Feed the Beast. Nommonen ja mennään eteenpäin. Jostain tekkitistä se mut siis tämähän on melkein kuin tekkit, mut kaikkea muuta hullu lisäksi. Niin. Muuta kuin tekkit, mutta tää on niinku uudempi ja parempi. Niin. No siis eiks tässä aika pitkälti kaikki tekkitin noi jutut oo? On. Kilpaileva kokoelma, jos nyt kilpailijaks voi sanoa. Niin. Näjää! Löysit se taas? Joo, laavaa. Sitä löysin. Turhautta. No voi muumiot sentään. Ai niin, pelasin Legend of Grimrockia tossa vähän sen. Toisessa päivänä, kun eilen. Tuo sitten luolastoseikkailut oikein niinku verissä. Tein sitä ukkeliä siinä, niin otin sitten sen muija ja pistin nimeksi Superhottis. Vähän niinku tossa, tossa Torchlight kakkosessa. Juuri näin. Holy fuck. Nyt tuli vedet niskaan. Ai perun porajat. Perun porajat. Okei, katsotaas paljon mä saan silveri tästä näin. Tää onks ihan törkeä. Mitä hemmettiä? Nää hakutti, et se kuluu aika äkkiä. Niin tekee. Tää vaan jatkuu ja jatkuu. Ei saastana. Ihan älytö. Niin, nyt loppu hämöttää. Noin. Sano, jos käyt ylhäällä, nimittäin sieltä pitää ottaa tuolta maseraattorista pistää sulamaan noin rautadustit. Joo. Mistä mä tulin? Täältä just. Joo, siitä tuli niinku yhteensä about 2 stackia kama. Kuulostaa ihan hyvältä. No. Ui vittiä persä. Viimeistä akkua vielä. Täällä on joku Dansoni. Nää muun muassa. Pitääkö sinne tulla? Ah, täällä on rikkinäinen spawneri. Rikkinäinen? Joo, siellä on sika. Holy löytyy jotain ihan ihme juttuja täältä laatikosta. Okei. Okay. Mikä sitten juttu? Logic Matrix Programmer. What? Joo. Mikä Matrix? Logic Matrix. Kuulostaa ton joo. Sitten löytyy tommonen chest kartti. Ja toinen programmeri. Ja sitten löytyy crowbari. 5 emeraldia. Yhden ihan hidosti kaikkeet. Ja yksi buketti. No tää suunnilleen 15-20 väliin tuntuu olevan kaikista rikkaa. Joo. Löytyy samanaikaisesti kaikkea sinistä, paitsi timantti.
mistähän saastan taas löydä itteni. Hirveä hämppistä siinä käytällä. Tulinko minä täältä? No eh. Oho, vettä. Oho, vähän nälkäinen. Joo, mäkin olin äsken. Ei edes tullu. What? Itse mä unohdin mun kahvit. Mäkin unohdin. No voi ihan muumio. Eikö joo täällä? Mä oon menossa nyt ylös sitten. Joo, katsotaan. Voitais tota... Tässä portaali. Voi helvetti. Hirveästi jätit kaikkia tänne alakertaan. Mitä? Jätit kaikki alakertaan, aika sairasta. Mä otin vaan Ironit messi. No joo. En mä näe, me tarvitaan hirveästi muuta. Täällä on aika paljon kaikenlaista. Asiat voi säilyä sielläkin. Jee jee. Onko sellainen väliaikas messi? Joo, vähän tulee ottaa hämistä täältä näin vastaan. Täältä tota mörinää. Olisiko siellä spawnaus myös tässä? Se voi olla. Tarvitaan muuta kukkasi. Joo, niitähän on tossa ulkona jonkun verran. Joo. Pitäisikö... Niin, se pisti ihan tommoista... Mitä? What the fuck? Mitä pitäisi? Mitä älä, hei, joo, tota, hei. Tää. Aaaa! Niin mä olin sitten just semmos, pisti tämmöstä niinku uninsulated kupparikaapelisia. Niin, se oli just se, että kunhan niihin ei koske. Vähän mä saas laakin melkein. Joo, tätä on veke. Juu, vähän on silveri. Mitä fuckia? What? Tässä on niinku kahta erilaista silver orea. Toisessa on tota, toi kooli eri kuin tossa toisessa. Aa, justiin. No niin, siinä on taas. Jossain välissähän tossa, mä muista oliko se Tekkitissä vai oliko se ihan tossa JC:ssä, niin oli. Jossain modessa meni sekaisin se, ne oli kahta eri kuparia esimerkiksi. Joo. Hetkinen, missä sä nää kahta eri silver? Ne oli tää mun... Kassis vielä, ne on tossa nyt ylhää toi. Hetkinen. Juu. Pistän nää logiikka-matrixit sinnekin. Ah, se laajistuu. Olen Gordon Freeman. Mulla on toi crowbar. Oh. Joo, tota Blast Furnace Brick on vähän hassu. No joo. Tarvii Nether Brickia, Soul Sandia ja Magma Creamia sellaseen. Noni. Joo.
Ja jos ton Blast Furnacein tarvitaan sen steelin tekemiseen, niin we are screwed. Voi ei, mun IP näkyy, mitä mä nyt teen? Ui. Sinne kun yrittää, niin tapahtuu hirveästi asioita. Ei mitään. Ellei sit oo omassa. Pistämään suppoa pyllyyn kohtaan. Joo. Mä käytin mennä vähän kukkasiin. Kuis paljon nyt tarvittiin, ku 1000? Täällä on sikkoja muuten, ja lehmä. Okei, millähän niitä saisi? Hei, meidän farmia varmaan kasvanut ihan uskomattomia mittoja. Joo, täällä on kaikenlaista hienoa. Nice! Mitä nää on perunoita saastamassa paljon? Siis ihan helvetisti viljaakin kasvanut. Joo. Ja sokeriruoka löytyy. Varo, ettei perunat lennä sinne järveissä. No sinne ei mitään muualla ei ole riskiä siitä, kun täällä ulkoreunalla pitää siihen pistää dörttiä vielä. Tuossa noin välit on siellä on pohja. Joo. Ja kyllä tässä vähän menetyksiä tulee. Vois dörtti alkaa kasaamaan nyt. Onks sulla dörtti? Ei oo. Dirty Harry. Käy hakemassa. Dirty. Joo, mitäs mä tarvin dörttiä sitä? Joo, hieno. Voitais jos me mennään sinne Twilight Forestiin, niin pitäis varmaan jotain panssari tätä vaan. Hit, odota mä. Pistä valaa lisää, kun tää parataan. Joo, Twilight Forest, what? Niin, et jos sinne lähdetään menemään, niin pitää varmaan tehdä jotain jonkunnäköis panssari. Joo, mä näkisin, ainakin jos... Varsinkin sit, kun pitää mennä sen netheriin hakea kaikkea ihmissontaa. Joo. Joo, ostan porkkanafarmankin vielä reunustaan. Mulla on vielä 5. Siihen loppu. Tää on kyllä hemmetin hyvä tää farmi. Joo, ei voi olla nälissä. No. Ihan koko ajan. Oliko se kypsiä potaatteja? Joo, kaikki. Nois. No niissä onkin vähemmän noita vaiheita kuin tuossa viljassa. Joo. No. Viljassa on 8 vaihetta, niissä on 4. Myrkyläinen podaddi. Joo, syötetään se jollekin sijalle. Aika hyvin tulee noita potaattoa näistä. 1-4 perä. Joo, sai kaikki istutettu takaisin ja vielä on 35 kädessä. No niin. Sitten vaan beikkaamaan niitä. Joo, bakers gonna bake. Nyt vielä porkkanoita jostain. Niin. Hei, sä et laittanut porkkanafarmiin loppuun. Mistäs mä nyt vedän dörtit sen? Ah, en mä muistanut. Saan tosta dörtiä sieltä, en saa. Hetkinen. Nyt pitääkö katsoa vähän tuota internetistä juttua. Mitäs katsotkin? Twilight Forestin portali. Niin joo. Kumia vois muuten kerätä. Joo, niin vois. Vois yrittää tehdä se extractori. Noin.
sit. Yksi kukka vielä. Oh yeah. No. Hei, laitat sä vettä tänne yhteen näistä. Joo, pistä. Potaattifarmoja. Hyvä, hyvä, hyvä. Vaikka eipä siinä se on topa kosmetiikkaa. Joo. Tuut sä kattoo? Yritän pistää tätä portaalit käyntiin. Joo. Ihan nyt tulen. Oh. Jännitys tiivistä. Tarvitsä kukkasiin lisää? Ei, tässä on kaikki kukat. Mä tuon silti. Oh no. Okei, katsotaan kuinka. Varoitko meissä? Helvetti! Joo, terve. Joo. Se toimi. Jumala. Morjens. Huhhuh. Aikamoista. Joo. Onneksi oli... Onks sul... Ei joo. Mä pistäisin jokin laatikon kaiken. Tämähän voin tehdä tästä näin. Haluatko sä? Ei, mä voin tota... Onks sulla ne perunat? Ja viljet? Joo. No ettei näkee, että pystyn nyt tekemään tosta Redwood-länkeestä noita hässäköitä. Tehdään siis tosta normaalista. Joo, vähän mä sääkän, kun toi pamahti toi. Portaali. 28 iron ingottia. Noni. Oisko me... No ei me kyllä oo. Eikö onkaan meillä? Jos... Eikö hitto siihen mennä niin hirveesti aikaa? Noita bronssinoita, mitä nää on tota... Kamoja, meinasin. Vähän muuten nopeasti noita charcoalit. No joo, ne menee. Poltetaan aita. Polta sen naama. Vaka, vaka. Mä teen siis leipää. No. Ties mikä muuten hullu? En mä tiedä. Haluatko tietää? Pitää joku 4000 supi spessu tehdä, niin kuin mitä saatana. 3 tonttua ei kerätä. Sitäkään ei vielä ole kerätä tekemään. Niin. Mitä järkeä? Mitä sitä? 54 sukar keiniä. Noni. Pitäisikö tehdä paperia kuitenkin? Jos halutaan enchantaa joskus sitä. Joo. Mulla olisi 20 leveliä, että voisi sitä enchantaa melkein. Kato suuneihin. Jee. Yeah. Paljonko noista saa tota elämää? Tota ruokapalkkia. Ei oo väliä, meillä tulee aika paljon nyt. Joo. Toi farmi on aika tehokas, vaikka... Miten se on oikein? Mä vaihdan nää sun kukkaset. Pahimmas. Anna mennä vaan. Joo, se extractori ois kans yks semmonen, mikä kans tehdään. Joo. Maseraattori vois jauhaa. Vitsi, se on muuten jauhanut jo. Generaattorista loppunut kama. Oo, oh, vaikka tarvitaan sirkuit ja mäsin blokki. Tohon extractoriin. Sirkuit on jo. Nice, mä vien sen. Se voi käyttää. Sit vois mäsin blokki, eli... Okei, se pistikin näkee. Mä poltan pari tollasta... Tota... Refinder niinkut. Joo. Mä hetken, onks niitä valmiina yhtä, että tarvitse lisää niitä siihen blokkiin? Ei oo yhtään valmiina. Tarvitaan se 8. Okay. Vois muuten tehdä rautauuni. Niin, vois vähän nopeampi. Ja niitäkin tullaan tarviin. Siis se on vissiin tehokkaampi kans. Joo. Hetkinen muuta. Rautauunin tarvii ihan siihen generaattoriin, kun me tehdään niitä
solareita, niin niitä tarvitaan ihan hitosti. Niin tarvitaan. Tota, mä teen saman tien. Joo. Kaikista, kun tota rautaa nyt on jonkun verran. Okay. Joo. Pitäisikö tota pistää tää episode tähän taas? Jatketaan ensi kerran. Tehdään tässä jaksojen välissä vähän jotain. Ihan pientä nopeasti. Ja sitten jatketaan ja mennään ehkä Twilight Forestiin. Katsotaan mitä siellä on. Hui hitse, mä pelkäsin, että sä rupeat katsomaan Twilightin. Joo, sit kun mä rupean Twilightin katsomaan, niin voit soittaa Jeesuksen. Tiedän kyllä mitä mä voin tehdä. Alright, mut hei, jatketaan ensi kerran lisää taas silleen päin kohta päin. Näin päin, alright, näin päin, moro moro.